Nyt lähdetään peruskysymyksiä läpi. Kevät 2009, kysymys 1, yhteiskuntaoppi 1. Luetaan kysymys. Mitkä ovat valtioneuvoston hallituksen muodostamisen eri vaiheet ja milloin valtioneuvosto eroaa? Kysymys jakautuu kahteen osaan. Pitää kertoa valtioneuvoston muodostamisen eri vaiheet, toinen osuus, ja milloin valtioneuvosto eroaa. Eli kysymyksessä pitää näistä molemmista asioista kertoa. Ja essee-kysymyksenä lähdetään liikkeelle, eli hallituksen muodostaminen. Ja miten hallitusta lähdetään muodostaa? Kirjan tietoja. Pitää hoksaa eduskuntavaalien jälkeen, mikä on se henkilö, mikä taho, kuka lähtee muodostaa hallitusta. Uuden perustuslain mukaan se puolue, jolla on eniten kansanedustajia. Viime kerralla kokoomuksen Jyrki Katainen lähti muodostaa hallitusta. Hallitusneuvottelut, ensimmäinen kierros. Kaikki poliittiset puolueet, joilla on edustajia eduskunnassa läpi, sen jälkeen valitaan jatkokierrokselle. Neuvotellaan niin kauan, kunnes saadaan hallitus kasaan. Jos ei onnistu perustuslain mukaan, seuraavana vuorossaan seuraavaksi niiden kansanedustajia saanut puolue. Ja hyvä esimerkki kevät 2011, Jyrki Katainen yritti monta kertaa, vasta 3. vai 4. kerralla yritys onnistui. Mutta tärkeä rooli tässä, suurin eduskuntapuolue, siitä lähdetään liikkeelle. Ja sitten tästä pitää mainita myös se, mikäli hallitus eroaa kesken vaalikauden, samalla taktiikalla lähdetään liikkeelle. Eli edelleen suurimman eduskuntapuolueen puheenjohtaja lähtee muodostamaan hallitus. No sitten, milloin valtioneuvosto eroaa? Tässä pitää olla erilaisia vaihtoehtoja. Mietitään vähän mitä ne on. Luonnollisin on se, uudet eduskuntavaalit, uusi eduskunta, vanha hallitus eroaa lain mukaan. Toiset vaihtoehdot ovat se, hallitus hajoaa omiin sisäisiin erimielisyyksiin, tai sitten se, että hallituksesta lähtee yksi poliittinen puolue pois, ja hallitus menettää enemmistön, hallitus hajoaa siihen. Yksittäinen ministeri voi erota hallituksesta, silloin hallitus ei hajoa kokonaisuudessaan, mutta jos pääministeri eroaa, silloin hallitus muodollisesti eroaa. Tästä meillä on esimerkki vaikkapa Matti Vanhanen erosi omasta tahdostaan, siirtyi yksityisen yrityksen palvelukseen, Mari Kiviniemi astui tilalle, hallituspohja oli käytännössä aivan sama, mutta muodollisesti käytiin hallitusneuvottelu. Eli simppeli kuvio. Hallituksen muodostamisen eri vaiheet ja milloin valtioneuvosto eroaa. Eli eduskuntavaalien jälkeen sitten sisäiset erimielisyydet, yksi puolue lähtee, jolla menetetään enemmistö, tai sitten pääministeri eroaa jostain syystä luottamuspuolen takia tai siirtyy yksityiseen työelämään ja sitä kautta eroaa silloin hallitus. Kiitos.